Se olisi päivää taas kerran. Siinä on e-tekki 90. Ja niin kuin otsikosta näkyy, niin suuttimien koodausta. Se oli muutos suunnitelmaan. Piti nyt tällä tehdä se testiajo. 90 e-tekki versus 90 Yamaha kaasarikone. Mutta me ei nyt sitä tehdä. Mulla on se osittain tuossa kuvattuna, niin tehdään se sitten, kun tämä on 90. Tässä olikin boksissa vähän vikaa. Tässä koneessa ei ollut siitä tietoa. Niin siellä on nyt 75 boksi. Boksi, niin kun ei 90 boksia ollut tässä nyt sinne laittaa. Niin nyt tarvii suuttimet koodata sinne ja sitten katsoa se boksi muutenkin. Se on siellä paikallaan, se kyllä lähtee käymään. Mutta niin koodataan ne suuttimet sinne nyt. Ja mitä siihen nyt tarvitaan? Siihen tarvitaan EVDIAC-ohjelma. Ja tämmöinen niin sanottu OPD-kaapeli. Diagnostiikkajohto. Ei tämä nyt ole OPD-kaapeli. Se on eri asia, mutta sama asia. Tämä tulee tänne. Löytyy tuolta liittimestä tämmöinen, missä on punainen, musta ja valkoinen. Se liitetään siihen. Ja sitten tämä piuha lykätään tänne tietokoneeseen. Ja otamme yhteyden tuonne boksiin. Se on tuolla toisella puolella. Ei näy nyt kuvissa. Ja sitten siihen tarvitaan se tietokone, missä on se ohjelma. Ja sitten siihen tarvitaan kännykkä, missä on QR-koodin lukija. Ja tällä QR-koodin lukuohjelmalla, tämmöisellä viivakoodin lukijalla, niin täällä suuttimissa on tuommoiset QR-koodit. Niin se luetaan se QR-koodi tällä ja lähetetään vaikka omaan sähköpostiin se numerosarja, minkä se antaa. Ja sitten tällä tietokoneella, missä sinulla toivottavasti on se sinun sähköpostillasi se järjestelmä aukeaa sillä samaisella sähköpostilla, taikka sitten sinä menet sinne sähköpostiin, mihinkä sä oot ne lähettänyt tällä koneella, missä sinulla on se ohjelma. Se EVDIAC. Meniköhän tarpeeksi monimutkaisesti? Meni kai. Ja sitten mennään sinne suuttimien koodaukseen. Ja mä näytän sen kyllä. En nauhoita näyttöä, mutta koitan nyt kuvata sen sillä tavalla, että näette. Toki mä voin koittaa, jos mä saisin jotenkin fiksusti tämän näytön tallennettua. Voin kokeilla. Sillainkin kai on joskus tehty. Muistan. Sammutan täältä kaikki joutavat. Noin. Ja siis sehän tarvii siis internet-yhteyden tietenkin, että pääsee sinne sähköpostiin. Niin. Sitten kun meillä on täältä nyt avataan EVDIAC. Avaan sen tuohon. Se sinne mulle aukenee. Niin siellä on sitten semmoinen siinä kohdassa, kun ruvetaan koodaan sitä suutinta, niin se pyytää, että lue sillä lukulaitteella se piip toi. Eli tähän on saatavilla semmoista lukulaitetta, millä voi ton QR-koodin suoraan lukea sinne kenttään. Niin sitä vähän niin kuin muka juksataan ja se kopioidaan se rimpsu, mikä me on tosta luettu siihen kenttään. Ja hän hoitaa sitten loput ja tehkää tasan tarkkaan juuri niin kuin se sanoo. Älkää katkoko virtaa, kattokaa, että kaikessa on sähköä tarpeeksi, että homma menee maaliin. Ei ole monimutkainen asia tämä hoitaa. Minä virittelen vehkeet valmiiksi ja katson, että jos mä oikeasti saisinkin sen. Mulla on muistaakseni täällä semmoinen, millä tämän sai nauhoitettu. En ole ihan varma. Mutta jos ei ole, niin mä pistän kameran teidät tuohon sitten sillä tavalla, että se onnistuu. Että näette, mitä minä teen. Noin. Minä käyn katsomassa tämän pömpelin sisään nyt kurkkaan virta päälle. Ja siellä menee valot ja boksilla pitäisi mennä. Juu, sinne jää yksi valo aina palaa niin kuin kuuluukin, ennen kuin se sitten käy. Ja otetaan yhteys boksiin, ette näe nyt vielä mitään. Mä katon vaan, että piuha jo toimii.
Mulla on niin vanha piuha, että se välillä vähän kikkailee. Älä näytä tätä uudestaan, vaikka mä joka kerta laitan näin, niin silti se aina tekee ton sama. Fuel injector. Replace fuel injectors. Joo, numero yksi. Ja täällä mä siirrän teidät kohta, mutta selitän. Kun mennään tänne setting ja sitten siellä on injektorit, eli suuttimet. Niin sieltä päästään nyt sitten, se näyttää tuossa sen, sen suuttimen numeron, mikä tähän on tähän boksiin joskus laitettu. Niin se muuttuu tuohon sitten se numero, siellä mennään tuolta alhaalta ja mä kaivan tähän kaikki valmiiksi, niin kuvataan sitten tämä ihan alusta lähtien, kuinka tämä homma menee. Ja joka ei ole tämmöistä ohjelmaa käyttänyt, niin täällä on 46 tuntia tuossa pöntössä. Täällä ei ole vikakoodeja. Felts, sieltä löytyy. Ei ole aktiivisia vikakoodeja. Niin. Mennään vaan tuonne settingiin. Mä katson, että meillä on läppärissä on virtaa, akku täynnä, pitäisi kestää kyllä. Toki se olisi hyvä olla 2 tuntia 38 minuuttia kestää akku vielä tässä. Ja niin täällä voi sitten myös vaihtaa kaikki, mitä öljyä käyttää. Onko kauko-ohjain kahvalla vai tilleri, käsi täältä koneesta ajettava ja kaiken näköistä. Täältä voi säädellä asioita ja sen sellaista. Mutta minä valmistelen nyt, katsotaan miten mä saan tän tähän. Musta on tullut laiska. Ei vaan. Ai niin, joo. Tässä on ollut nyt editoinnin kanssa pientä häkkyrää, kun me on tehty paljon 4K:na ja on useampi vehje, millä kuvataan sitä 4K:ta. Ja esimerkiksi mulla on Vegas, mitä mä käytän paljon, käyttänyt aina. Niin se jostain 4K-formaatista niin ei tykkää. Siitä tulee aivan sontaa siitä. Se tökkii ja yskii ja pätkii, siitä ei tule yhtään mitään. Niin sitten käytettiin CapCutia, ihan maksuversio. No sillä toimi, mutta siellä on nyt CapCutin käyttöehdot muuttumassa semmosiksi, että nyt kannattaa vähän aikaa olla käyttämättä sitä. Eli he haluaa kaikki oikeudet, että ne voi käyttää kolmantena osapuolena jotenkin videomateriaalia, mitä sä oot tehnyt ja ne voi vaikka poistaa sun kaikki tekemät juttus, jos ne haluaa. Ja menee ihan perseilyksi se touhu. Eli en suosittele CapCutin käyttöä nyt vähän aikaa. Äänestäkää ihmiset jaloillanne, niin eiköhän ne käyttöehdot muutu. Ei tommosia. Jos mä maksan jostain ohjelmasta, niin kyllä mä saan silloin päättää, mitä mä niillä mun jutuillani teen. Et sitä ei päätä kukaan muu. Näin. Ja joo, sysles, delays, pressure. Täällä on kaikkia tietoja. Mutta joo, minä valmistelen tämän, niin pysytään asiassa. No niin. Siinähän se nyt on. Täällä on roskia, mä tönin varmaan sitä. Toivottavasti se nyt näkyy sitten. Näkyykin. Eli tässä on nyt ykkössuutin. Mennään ihan alkuun. Auki setting. Sitten sieltä full injectors. Noin. Suutin ykkönen. Ja kattokaa missä järjestyksessä olette lähettänyt ne. Merkakkaa vaikka, että on oikea. Sitten mennään tänne. Jees. Ja täällä on nyt sitten... Se kysyy tässä näin, että se pitäisi nyt kannata sinne se. Ja se on tässä nyt sähköpostissa mulla tämä. Näin.
tämä kopioidaan, näin. Menemme takaisin tänne, laitamme sen tuonne. Noin. Sitten laitamme sen tuohon. Noin. Ja sitten noin. Please break. Noin, mä en tajua, miksi se äsken nyt kikkaili sen kanssa. Noin. Niin nyt siinä vaihtui ne tiedot sinne. Samalla lailla tämä toinen. Mennään tänne. Mennään tonne ja jees. Ja nyt käydään täältä mun sähköpostista hakemassa se. Tässä kohtaa pätkästään. Mä en halua näytellä teille kaikkia mun juttuja. Noin, siellä on nyt kakkossuutin. Liitetään tuonne. Noin, please wait, se sanoo tuolla. Mä olin äsken vissiin vähän hätäne. Noin, se siirsi sen tonne alas. Näin se piti mennäkin, en muistanut. Ja sitten uudestaan, please wait, sanoo tuolla alhaalla, että odota. Näin, ja sitten tosta, niin se ajaa sen tonne koneelle. Se on siellä. Ja sitten vielä toi yksi. Ja sinne liitetään, odotetaan. Kun ei näitä niin kauhean usein tarvitse tehdä, niin itsekään muistanut, että tässä piti odottaa, että se siirsi sen tonne. Se niin kuin luetaan tavallaan tuolla pistoolilla, jos sulla on se, niin kahteen kertaan. Se varmistetaan, että se menee varmasti oikein ja sitten tuosta ajetaan se sinne. Näin. Siellä ne muuttuu ne lukemat. Ne on nyt siellä ja kato taas. Hörähtääkö se käymään? No niin, siellähän se nyt olisi. Pistetään monitoring, pistetään, mennään sinne. Ja siellä on yksi punaisella, niin kuin se pitääkin olla. Katsotaan, mitä se sanoo. Lähti käymään heti. Noin. Nyt se on tarkistanut sen. No nyt siellä ei ole virtoja enää, mutta se muuttuu se yksi palikka siellä ohjelmassa sitten aina. Vaihtaa väriä, kun se lähtee käymään, kun se on positiot tarkastanut. Sillain koodataan tota... Katso, puhelinkin oli tuolla. Onneksi siinä on toi suojakotelo, ettei lentänyt kovin pitkälle. Nokia on vaan saanut kokenut kovia tässä... Matkan varrella tää on se Nokian banaani. Tää on vääntynyt ihan mutkalle, mutta hyvin se vielä toimii. Tämä on siis X20 vanha puhelin jo, mutta alumiinirunkoinen, niin se siesi tommosen vääntämisen. Sillain koodataan ne suuttimet. Ei oo sen monimutkaisempi asia. Toivottavasti se tosta nyt selkisi. Niin. Kaikkeenhan näille vehkeille voi itse tehdä ja kuka ostaa sen ohjelman, niin siellä ohjelman mukana tulee hirveä määrä kaikkia päivityksiä. Että jos on jotain päivitettävää, kylmäkäynnistys ollut jotain tai kaiken näköistä. Siellä on hirveä lista. Ne vaan pitää sitten ihan oikeasti itse opetella ja katsoa ja tutkia, että mitä siellä on. Siellä on paljon tavaraa. Siis sen ohjelman mukana yleensä tulee. Ja siellä on ohjekirjat. Räjäytyskuvat, workshop-manuaalit, siellä on kaikkea. Tosi paljon tulee mukana tietoa. Minä laittelen kaukkarin kiinni ja kaapelit vielä ja ohjauksen ja käyn koittamaan, että se toimii. Ja tehdään se vertailuajelupätkä sitten, kun täällä on 90 boksi. Nyt se voi olla vähän turhaa. Voin mä tietysti katsoa, mitä se menee tällä 7-5, mutta veikkaan, että kai se 90 nyt kaasaripeli nyt pikkusen järeempi on kuin 7-5 ruisku. Tai mistä sitä tietää? Mutta tämmönen suuttimien koodaus by Evin Rude.
Katsotaas, mitähän me seuraavaksi. En tiedä. Jotain me kuvaillaan. En lupaa mitään, kun aina kaikki menee mönkään, niin mä en sano enää mitään. Kuvaan jotain. Moro.